Li. Mä? Nyt me ollaan tässä. Live-lähetys. Ei ne oikeastaan. Katsotaan! Ai siinähän on se kamera. Niin. Mä oon ollut TV-töissä 20 vuotta, mä en edes vieläkään. Niin, mutta tää on kännykkä. No tää on kännykkä. Niin. Ai jaa. Just niin. Okei. Me olemme tehnyt TV 20 vuotta. Niin. Yhdessä. Niin, mutta nyt me teemme tällä tavalla. YouTube. Ja Tervetuloa! Me aiomme tehdä käsitöitä. Käsitöitä, erilaisia tekniikoja, erilaisia materiaaleja, mutta mä tykkään hirveästi kaikki, mikä on niinku ympäristöystävällistä ja ekotuotteet ja mulla on omat lampaat. Ne tulee ihan varmasti mukaan tähän kanavaan. ne tulee. Niin. Ja mitä muuta? Sä sanoit, että sulla on sun kanoista myös joku idea, mitä voisi tehdä niiden höyhenistä. Ei höyhenistä, kyllä. Ei niistä. Tää ei tule nyt mitään ruokaohjelmaa, ei koska ehkä me emme... joku pikku tee. No teetä. Aina voi juoda teetä. Joo. Mitäs muuta? Mitäs muuta? Sun tausta? Mun tausta. Medianomi, mä oon tehnyt videoita, TV, radio. Maria, sä et oo kertonut sun nimeä. Maria on mun nimi. Ja sä oot Li. Li Esselström, hei. Tuttu TV:stä. Maria Erikslund. Ei tuttu TV:stä, mutta lopputeksteistä joskus nähty. Ja mä oon opettaja oikeesti. Niin. Käsityöopettaja, mutta mulla on myös filosofian maisteri. Mä oon opiskellut taidehistoriaa ja psykologiaa ja etnologiaa ja vähän sitä kun tätä. Mä oon opiskellut TV-tekeminen ja videotekemisen. Elikkä huippu lopputulos ihan varmasti on tulossa. Tervetuloa tänne. Tervetuloa mukaan!